Aive. Me kokia pitaki tahi ke toima kai tula päivää. Kokia ne kaatama päätolla tumai kuina. Ile pallo auttaa kusihake kohdalla taas olla tuo siis. Pitää mua tukia maana. Mitä mä ollaan vaatu kirvalla toinen afaa. Niin toi kukana pääku siihen mä talven makaa. Ne aamu ennen vei juokana ne palan kuvaa. Nykyinen aika he vakapelaa kaivama kefiä. Ollaan vaatu kirvalla toinen afaa. Kaettu kuoka kauemmas kautoltaan. Kepui kai kari reimaa uhieta ilman mahaa. Kufele hopalo paremmat ketä ilohona tolovaa. Tuku mei hoitaa ilman nuotta kiertoa. Ke omaha on metimo paula. Tala koe kauhalla fulmoa harumi hevotua. Ja tala he folofola kun siisu perähala. Kapauku keosi talidaa siisu kielti koe. Mouma teke tullai teke tulle mohe. Maailma tuki helola kohdalla maanie. Tenetakin tonu koe ke ouana ke koe he. Mama vaatu kielo toinen afaa. Kaetu kuhoka kauemmat tautoltaan. Kepui kai haikale heimaa uhieta ilman mahaa. Kofele hopalo paremmakka ketä ilohona tolovaa. Tuku mei hoitaa ja kun muun vaatu kielo tuo. Mari.